Joo, aika paljon tuulee. Hieno keli, plus 23. Tässä piti sataa tänään, mutta sadepilvet ei sit tullutkaan tästä yli, että ne meni vähän tuon enemmän lännestä. Niin aika kostee ilma, mutta hyvä keli. Yeah. Joo, no nyt jäi kuvaamatta tää rinnekoden jyrkkä nousu, mutta powerplaylla niin tässä pääsee tosi helpolla. Et en tiedä, jos reilusti alle 300 wattia, varmaan niinku alle 200 wattia laittoi tos alamäkeen. Eikö siis ylämäkeen? Ylmajalammel täällä on satanut, et se ei oo tohon rinnekotiin satanut. Tää aika paikallisia nää kuurot. Joo, täällä ei oo pitkään aikaa tullut käyty. Tää on tässä Majalammen länsipuolella. Täältä tuli aina ajettua luomun läpi niinku vastakkaiseen suuntaan. Tää on varmaan eka kerta 7 vuoteen, kun tulee tää pätkä ajettu tästä välistä. Tää se on varmaan 2015 tai 2016, kun täällä oli noin hakkuut. Ei vielä tässä, mutta tosta pikkasen eteenpäin. Ja sit siellä ylhäällä, mistä se menee hiekkatielle, niin toi menee johonkin suolle. Niin, siellä on kans ollut nyt hiljattain hakkuut, niin siitä alkuperäisestä reitistä ei oo hirveesti jäljellä. Makko siinä. Pikkusammakko. Ja tää on tosi erinäköinen. Tää oli ihan hakkeessa. Nyt tää on vähän niinku taas tullut takas poluksi. Hyvä ylös ajaa, kivempi alamäkeä. Tosi se ylämestä on nyt sen verran tukkone, että ei varmaan pääse ihan hirveen kovaa ajamaan. Tiedätkö, tuliko se vanha tosta vasemmalta? Tää on nyt niin ultra-reitti, kun toi on ihan tukossa. Joo, kyllä se varmaan näin on. Tätä sen varmaan ton vaihtajan tuohon. Tää on paljon suorempi kuin alkuperäinen reitti. On kyllä kuuma. Täällä on vielä niinku... Tässä ei liiku ilma ollenkaan. Joo, kyllä se vaihtaja osui. Nyt huomaa, että ei vaihdu kaikki vaihteet saman tien. Joo, nää on vähän epämukavat lauteet. Vissiin kämmenlampi laavu. Joo, tästä tulee tää risteävä Suomi-katsit. Katso vähän ton vaihtajat, mitä se näyttää. Se on selvästi se ihan tonne ulos taittunut. Joo, tästä yhtyy tähän päälinjaan. Tässä oli tää paha nousu oikea. Joo, tätä pätkää ei varmaan myöskään tullu ajettua niinku vuosia vuosia.
täällä jo tota paha ja ylämäkeä. Tää on siisti tämmönen niinku tekninen vauhtilinja. Tosi uniikki pätkä. Tää on uusi ohituslinja. Tästä yli. Tästä tuli vissiin punchi. En tiedä kumpi linja. Joo, tommosis pikku poivis. Niinku parin vedon ylämäessä, niin tää vetää huomattavasti kovempaa kuin bossi. Kun tässä tulee se 700 wattia se pulssi, se kiihtymisen tuntee. Tästä tulee aika tekninen nousu, niin tää on esimerkki semmosista, mitä ei mielellään ajatta Rocky Mountainille. Sitten ottaen huomioon, että mulla on nää 150 milliset kammet, niin näissä on aika massiivinen ero niihin 165 tämmöisessä teknisessä polkemisessa. Niin tää ei oo kyllä ihan oikein muisteen, ei se noin helppo ole. Tässä on vaikea pyörittää näitä polkimia. Ei oo tilaa niinku operoida. Tässä pitää saada se veto saman tien. Noin. Tää tosta tulee vasta edessä pahempi kohta. Ja sit kun tässä Rocky Mountainissa menee se yksi veto, että se moottori käynnistyy. Tuntuu, että pitää niinku esijännittää noit polkimien jarruilla ja niinku korelin lantio laittaa sitä painetta sinne. Siitä saa sit heti se niinku teho irti, kun ne polkimet alkaa liikkua. Tästä vasuri. Joo, tästä. Joo, tosta meni helppo polku tuonne rantaan.
kääntyy oikealle. Tämä on oikea suunta. Täällä on ollut maastopalo. Se oli jo mun mielestä niin kuin ennen viime vuotta. Tää ei ole niin kuin vissiin mikään suunniteltu maastopalo täällä. Et siinä hiekkatien vieressä siinä oli se niin kuin suunniteltu maastopalo. Et sieltä oli revitty ne reunat täysin kallioon asti ja poltettu se sit se pari hehtaaria siinä. Tää näyttää ihan unelmabaanalta. Muistinkin, että tämmöstä taas ollut. Se oli se alku vaan vähän epäselvä, kun siinä oli joka paikassa niin puu edessä. Joo, tää tulee tää lankuille. Muistan, mikä järvi tää oli. Muuten nää on kyllä sinänsä hyvät lankut, et tässä ei oo väliä mihin toi rengas niin uppois. Joo, tää on kyllä ihan hyvä näköinen uimapaikka. Tässä on niinku hiekkapohja. Tuossa oli niinku yksi hiekkapaikka, hiekkaranta, ja tässä on oikein sitten tää päähiekkaranta. Sitten tästä, joo. Se teki aikamoisen töyssöä. Se ei ollutkaan niin hyppyri. Yeah. Okei, tää oli se Välskogen. Tätä nousua ei mun mielestä ikinä vedetty kokonaisena ylös. Voisi nyt kokeilla, mutta no itse asiassa tässä on kyllä se, että tää saattaa vielä olla märkä, mutta onko se nyt tästä? Tää kyllä näyttää nyt ihan paskalta, ei se kyllä oo tästä. Joo, niin se lähtikin tästä saman tien oikealle tietä myöten. Mielestäni tässä ei oo mitään semmoista niinku yltiön vaikeeta, mut tätä ei vaan niinku ensinnäkin ehkä kerran tultu tähän suuntaan. Ja toisekseen, niin silloin kun on märkää, niin se muuta on niinku semmoista, että siinä ei vaan pääse ylöspäin. Siis tullaan alamäkeen. Ei vittu, se on sattu oikein paljon. Okei, no toistaiseksi tää on ollut aika vaivatonta kiivetä
tää Rocky Mountainilla niin kiipeäminen on vaan fyysisesti sen verran helpompaa. Se ei niinku ala ottaa sykkeeseen jyrkissäkään mäessä. Tää menee niinku vaan mukavasti. Mä ajattelen, taas ihan hirveet kyntöä, mut meitä nyt varsinaisesti kyntöä oo, mutta kuitenkin se tulee tuolta vastapuolelta sieltä niinku etäpasemmat Kaitalammen puolelta vaan tuolta oikealta, niin sieltä hiekkatieltä. Niin se nousu ja kive taksetta poli. Ja se nousu on märäli ihan helvetin vaikee. Se on aika jyrkkä. Ja sit kun se on märkä, niin se rengas vaan sutii siinä. Mä en tiedä kuivalla, ettei oikein ne tullut kokeiltuun, niin millainen se on kiivetä, mutta se on ainakin jyrkkä. Taas hieno ajaa, kun sais vaan oikein äännökset. Niin toi wannabe dropper, se on kyllä helvetin hyvä. Paljon parempi kuin se Foxin 8 koltti dropperi. No, Rocky Mountainin dropperi oli aika huono. Pitää laskea ihan rauhassa, kun vähän laiskuttaa. Niin vaan niin kun jaksat tehdä tarvittavia toimenpiteitä, niin sit helposti tulee johonkin laiskasti, niin sit se taittaa sitä rengasta sinne, minne ei pitänyt. Tossa on aika siinä ja siinä. Viittisikö tota vetää ylös? Näyttää kuitenkin, että tossa on pitoa, mut sit jos tuot tulee alas, niin sit on aika ikävä. Ja toi tuot alusta, kun se on varjossa, niin tossa on niin kuin pikkasen sammalta, mikä pitää kosteutta, niin se on huolestuttavan liukas. Tässä on periaatteessa pitoa, mut sit tässä on tätä moskaa pikkasen pinnassa, niin tää on vähän siinä ja siinä, et vittiks tätä nyt yrittää. Joo, se on toi alku, mikä on jyrki. Mut tässä on vaan se, että jos tässä kaatuu, niin sit voi olla vähän niinku vaikea ottaa kiinni, että sit pitää vaan persemäkeä vetää alas. Toivottavasti ei tohon väliin. Joo, tähän niinku on pitoa, mut sit kun tulee toi, niin se on liukas kyllä. Et se on vaan tää niinku puolen metrin plätsi tässä. No, ei tässäkään ollut kaatua, vaikka tää ei oo kovin ylhäällä. Sitten tässä on se ongelma, että mä tiedän, kastuuks ne renkaat tosta. Toi sisääntulo on vaan vähän huono. Tosta suoraan tohon. En mä tiedä. Tekis mieli vaan nyt vetää ja lopettaa miettiminen. Joo. Otin pari testiä jo tohon vasemmalle. Mä luulen, että se menee ja se tuntuu ihan hyvältä, että alku on vaan kaikista jyrkin kohta. Ja sit tossa on tota vitu liukasta sammalta, niin pidä penki alhaalla, jos kaatuu, niin ehkä pystyy hyppää pois vielä. Kaatuu tuonne vasemmalle. Ei vittu jenkkiä. Joo, ei se oikein penkki alhaalla, ei oikein tiedä missä se painopiste on. Niin, ja se oikein onnistu. Tää ei ole kyllä nyt niin paha jo tosta, että vittu se oli ihan jumissa, kun sit mä lähdin vielä ilman kättä jarrulla polkeen, niin kyllä mä niinku mietin just siinä, kun mä lähdin nousemaan, että tää on huono idea, mutta joo, se oli vähän liian myöhään ajateltu.
Joo, kiitos. Pakko pitää kädet jarrua. Ties. Niin kai se jää heti tän juuren jälkeen, että se on vaan, että se painopiste oli päin helvettiin. Ei tossa oikeastaan, kun tänne oikealle tai vasemmalle pääs hyvin vetää. Toi juuri on paha tossa, se pitäis sit tuot vasemmat vetää, mutta siellä on helvetissä tota moskaa. Pitääks se? Lähteekö se sit luisua? Joo, no eiköhän se ollu siinä nyt täältä. Vahimaa, että tässä on juotavat jo loppunut, niin alkaa tulla jano pikkuhiljaa. Ei kiinnosta enää niin jättää ylimääräistä aikaa. Että joo, tossa nyt kaitalampi vasemmalla. Joskus aikoinaan ajellut tätä kaitalampia ympäri, mutta no, nyt tuli taas alkuvuodesta ajeltu. Nyt ekaa kertaa varmaan 10 vuoteen tai jotain. Joo, siis kauheet. Siellä on laituri. Aika pahattua näyttää. Kokeillaan nyt. Joo, kun käy toisiksi olemaan vaihteella. En tiedä, olisiko ollut toi pienin tähän. Joo, tää ois ollu niin ihan priimaa tästä. Pomppiiks toi GoPro? Pahoin vaan poikit toisen. Tommosissa niin kohdissa tää powerplay on parhaimmillaan, kun se saa sen vääntöpulssin tuon alhaisella kadenssilla. Joo, eli se momenttiimpulssi, niin se on silloin, kun vääntää kovaa, niin kun vaihtaa vaihteen alas, niin silloin se yleensä saa. Se vaatii sen kovan niin kuin väännön niillä polkimilla, että se hetkellisesti antaa sen. Yleensä niin kuin se jyrkäs ylämäessä sitä ei enää pysty saamaan, mutta se on niin kuin näiden loivisalamäessä ja sitten niin kuin pikkualamäkien alussa. Se pystyy saamaan. Se on niin kuin tuntuu hetkellinen selvä kiihdytys. Eli tässä kun vaihtaa isommalle, niin no, nyt se ei tullut ihan niin kovana piikkinä kuin normaalisti. Haaslattimäessä on hyvä
harjoitella tätä niinku taittamista, että miltä se tuntuu. Painopiste on niinku pikkasen eteenpäin. Jos sä vaan nouset tuolit ylös, niin sä oot liian takana. Ja se kanttaaminen meinaa niinku sitä, että se pyörä niinku taittaa tonne sinne sivunapeille. Ja heti huomaa, se lähtee niinku kääntyy, kun sitä painaa alas. Yeah. Mut ei tässä ole muuta kuin enää pelto suoraan, niin se oli siinä. Ja mukava ulkoiluajolle. Hyvä keli. Olisi voinut käydä uimassa, mutta loppu vaan juotavat, niin ei jaksanut.